Mallisin Jarkko ja 24 vuotta ja viime kaudella pelasin tuolla Mikkelissä Jukureissa. Sitä ennen kävin Joensuussa ja sitä ennen Kalpassa pelannut koko uran, että täältä tuli mahdollisuus ja nyt pyritään sitä käyttämään mahdollisimman hyvin hyväkseen sen. No se, että ei ollut ainakaan vielä valmis mitenkään fyysiseltä ominaisuuksilta muutenkin, että ei tarpeeksi rohkeasti uskaltanut pelata vielä silloin, että sitten Mestiksessä sai pelata paljon enemmän, toivottavasti nyt meni eteenpäin, mutta nyt se nähdään tänä vuonna, että missä mennään. Juu, että tavoite nyt olisi sille vuosi kerrallaan mahdollisimman pitkään totta kai pelata täällä, että sopimus on 1+2-vuotinen, että taistella siitä pelipaikasta ja pyrkiä käyttämään optioja ja joka vuosi lisätä vastuuta. Joo, Jukka oli silloin 20. maajoukkueessa. Vähän pyrkivät niin kuin kiekollista pelityyliä enemmän tuomaan myös tänne, että mikä oli mulle taas tuttua Kalpasta. Kalpan ajalta, että se on vähän niin kuin selkä ytimessä, että sitä pystyisi käyttämään sitä hyväkseen myös täällä. Joo, tai on paljon ollut uutta, tosi mielenkiintoisia harjoituksia, että kiva ollut päästä tekemään vähän uutta ja toivottavasti näkyy sitten taas kaukalossa. Sen ehoillahan tuossa on mentynyt, että tehdään paljon semmosia, mitkä edistää sitä pelaamista kentällä. Joo, pikkuhiljaa ollaan tutustuttu tuossa perheen kanssa kaupunkiin ja tosi hyvin ollaan viihdytty ja pikkuhiljaa pääsee paremmin ja paremmin tuohon porukkaankin sisään. Tosi perinteikäs suomalainen jääkiekkoseura, mistä nyt ei ollut ikinä kuullut ainakaan mitään huonoa. Että tottunut seura tai menestynyt seura on kyseessä. Ja viime vuosina meni vähän huonommin, mutta nyt sitten taas varmasti uutta nousua haetaan tänne.